todellakin löytää ne oikeat tekijät. Nyt meillä on päätähtinen Krista Siegfrieds. Ja hän on vielä niin kuin intoa täynnä kuin ilmapallo, niin se on niin kuin mahtavaa saada tehdä tämmöisen tiimin kanssa. Et se koko idean ydin on se, että meillä on kaikki parhaat tekijät, mitä me vaan löydetään. Tietysti tämä tila mahdollistaa tosi paljon. Tämä on upea tila, missä päästään soudit pilotoimaan ja tekemään. Meillä on siis myynnissä tällä hetkellä 5 iltaa, joissa pystyy ostamaan yksittäisiä paikkoja 2, 4, 6, 8 hengen pöytiä. Mutta sen lisäksi meillä on 5 iltaa varattuna siihen, että yritys voi ostaa koko sen illan, se räätälöidään oman firman näköiseksi. Sä voit viettää täällä pikkujoulut tai yritysjuhlat tai ihan mitä tahansa. Käsikirjoituksesta vastaa putoustähti Christopher Strandberg. Elikkä silloin showssa mun läpät tuli olemaan tosi hauskoja. Hän ei valitettavasti nyt käsikirjoittanut tätä pressitilaisuutta, mutta hän tulee sitten showhun. Elikkä no worries. Ja sitten meillä on tietysti myös upea koreografia. Nyt mä haluaisin pyytää hänet lavalle. Tervetuloa Anna-Liisa Anttila! Mä sanon koreografiasta ihan vaan lyhyesti sen verran, että me on yritetty luoda semmoinen kokonaisuus, jossa olisi jokaiselle jotakin ja se olisi puhtaasti viihdyttävä. Meillä on upea tiimi ja yritetään, että kaikki tanssijat pääsee näyttämään vahvuutensa ja Krista tietenkin. Ja tarkoitus on, että kaikki nauttii sekä siellä puolella että täällä puolella. Tämä mitä näette nyt, niin siinä on vähän niin kuin in a nutshell koko show. Eli niin kuin tiivistetty kaikki eri tyylit, mitä tuutte sitten tietenkin näkee vähän syvemmälle shown aikana. Että ei kannata ajatella, että tämä riittää, tulkaa myös show, mutta siellä näette sitten enemmän. Mutta nauttikaa. Dinner showsta. Musta se oli tosi hyvä. Sitten vielä kun saadaan vielä live musiikki sinne, että nythän se oli silleen... se oli vaan niinku tanssiharjoitus. Joo. Mut tota, sitten tulee kova juttu. Kiva tehdä dinner showta tolleen niinku noin kunnianhimoisesti. Mä en oo monessa paikkaa Suomessa tollasiin törmännyt aiemmin. Nähtäisikö me joskus vaikka Linneakin siellä lavalla? Ehdottomasti toi teatterifoorumin lava ja koko tilahan on ihan huikee ja sopisi nimenomaan tämmöiselle kabare-esitykselle ihan superhyvin. Jäädään odottamaan, että koska Linnea on siellä. Kyllä. Ihan huipputanssijat. Ja... huipputiimi kokonaisuudessaan ja koko tuotantotiimi. Niin... Lenni Kalle Taipale. Ja... Kyllä. Tää on nähtävä, mutta joo, eipä tässä nyt sen kummempia. Nähdään taas